Karmeliitta on taas vihainen. Se on oikeastaan aika söpövihaisena. Entäs konstaapeli Niila? Mainitsiko hän Klogangin vahingossa? Vai vihjasiko hän tahallaan? Oli miten oli, se on meidän ainoa johtolanka Clockwerk-osista. Clockwerk. Sitä kai voi kateus Cooper-klaanin varasmainetta kohtaan. Onko siis väärin kutsua sitä hirviöksi? Ei lainkaan. Minkälainen henkilö pysyttelee elossa satoja vuosia? Tarkoituksena kukistaa kilpailijan koko suku. Kuvittele, mikä viha sai sen vaihtamaan kuolevainen ruumiinsa sieluttomaan koneistoon. Se kuitenkin onnistui. Clockwerk jäi henkiin. Se sai vanhempani, ja minä jouduin orpokotiin. Juuri siellä kohtasin Bentleyn, ryhmämme aivot, ja Murrayn, sen lihakset. Muuta perhettä en ole tarvinnut. 2 vuotta sitten luulin tehneeni siitä lopun. Miten naivia ajatella, että niin helposti voisin kukistaa sellaisen vihan. Ja nyt hän on palannut. Palasina kylläkin. Mutta uhka on todellinen. Ymmärtääkö Clogan edes mitä he ovat varastaneet? En tiedä mitä tulevaisuus tuo, mutta en anna menneisyyden toistua.